Kristiina Virola. Mene Kristiina! Heitä saman tien, uudestaan vaan! Heitä saman tien, Kristiina! Kristiina, heitä vaan, heitä vaan! Pidä! Pistet. Pysy päällä, Kristiina! Sait pisteet! Pisteet tuli! Hyvä. 2-0! Tere, tere! Mä tarvin tällaisen hermopallon. Sitten vaan tarkasti. Hyvät kontrollit, hyvä tasapaino. Varot sitä triangeli! Ylös ja pysy ylhäällä. Pysy siinä. Älä anna ottaa päästä hyvä. Kiinni. Pysy siinä vaan. Ja varo kasirykko myös. Varo kasirykko. Yes. Ja nyt Kristiina selkä ylös. Keskityt omaa. Hyvä tasapaino, hyvä totte. Se hakee taas samaa. Nyt vaan selkä vahva. Hyvä. Älä ohita oikealle nyt. Eikö oikealle voit ohittaa? Vasemmalle. Ja sit pidät kontrollin niistä lahkeista, Kristiina, et se ei saa haettua sitä rinkeliä. Just. Hyvä. Juuri näin. Just noin. Hyvä. Ihan omaa tahdilla. Ja hyvä tasapaino. Liimasi. Nyt. Kristiina, vasen jalka. Mene selkään, Barbara. Ai. Nyt. Ai. Älä päästä selkään. Karkalantio. Karkalantio, lyhyt. Vielä tilaa. Selkämatto. Hyvä. Ravista pois. Pistetä kasanne, Kristiina. Sami! Sasa! Nyt Kristiina puolusta, tulee bow and arrow. Hyvä, sinä alle vaan. Hyvä. Kristiina, skip down! Pyöri sen kuristuksen suuntaan, jos ei appi enää kulje. Oi vaan! Hyvä! Neljä piste takana nyt. Oiva on. Vahva Virolainen. 3,5 jäljellä, Kristiina. Sä voit kokeilla mennä siihen jalkaan, jos tulee tyrkyllä. Mä pystyn nyt. Tiedän. Yritä vähän rakentaa sitä jalkaa. Hyvä. Mene. Oiva. Aika on kunnolla jäljellä. Aina suuntaan, joo. Hyvä. Ja uudestaan samalla tavalla. Kristiina, nyt te kontrolli se alempi jalka. Noin just, painu sinne jalan päälle ja kierrät vaan ohi. Kristiina, 3 minuuttia! 3 minuuttia! 3 minuuttia jäljellä. Yrität vielä ohittaa. Hyvä paine. Joo niin, ottaa 2-0. Ja leg-dragil ohi. Nyt Kristiina voit ottaa se vasemman jalan sinne kainaloon ja mennä siihen nilkkaan. Kokeile nilkkaa. Kristiina, me nilkkaan jos ei se pääse ohi. Otat sen jalan itse. Nilkkalukko. Teet sille Kristiina nilkkalukon. Kristiina. Kun se pelaan, nyt se kainaloon se nilkka ja menet sen nilkkalukkoon vaan. Revit sen ihan oikeaksi. Revit sen jalkapöydän juttu. Sun pitää joko ohittaa mountti tai lopettaa. Mennä selkään. Nyt se työntää taas sitä sinne kainaloon. Varassa menee triangeliin kohta. Vahva selkä. Nyt! Mene, Kristiina! Mene! Ota! Käänny maholle! Käänny Kristiina sinne, käänny! Tasanne siihen jää, nyt jää! Käänny vaan! Jatka vaan, purista vaan, pidät vaan sen nilta! Jos ei tunnitu takas päälle. Nikko! Jos ei tunnitu takas päälle, saat uuden yrityksen sitten. Jos ei tunnitu, tuu takasin päälle. Takasin päälle sitten, jos ei tuu. Joo, hyvä. Sait edun. Hyvä Kristiina! Kristiina! Minuutti 50! 4 pistettä tappiolla. Rikosjoote, vahva selkä. Jalat kiinni ja ohi. Juokse vaan ohi. Kristiina, jaloista kiinni, ota nilkoista kiinni. Työnnä ne jalat maahan ja mene ohi. Hyvä tava. Kristiina, pyöri toista!
Saat vielä sitä nilkkalukkoa uudelleen. Näin, ja nyt. Nyt yrität näkisi, nyt kaikki peli. Vapautat sen sun vasemman käden. Rikot sen kripisit kädestä. Näin. Christian, Christian nyt päälät. Vasen käsi vaan. Se on heikompi kuin sinä ja nyt teet sen nilkkalukoa. Anna mennä. Mene. Ota! Christian! Sulle mataleoni! Väänä. Ota korkeammalle sinne akillesjänteelle ensi kerralla se lukko. Nyt vaan. Christian, biskit sekä. Christian, kaikki peli vaan. Nyt lopetuksia vaan. Sinne perään vaan. Anna mennä vaan. Näin. Ja siihen niin. Nyt! Anna väänä! Nyt! Christian! Tulee rusikko. Christian, 30 sekkaa. Päälle. Viera. Selkämaahan. Selkämaahan. Karkas lantion tänne. 30 sekkaa, nyt vaan väkisi vaan duunia. Selkä. Nyt. Hyvä Christian, 10 sekkaa. Christian, 10 sekkaa. Nännyrykkoa. Hyvä Christian. Hyvä Christian.